Oh. Älä lyö, kun mä istun omassa, että aloitat sä videon vai minä. No. Minä aloitan, ja näin aloitettiin taas mahtavasti video. En mä tiennyt, että täällä on PvP. Eikö hetkinen, tää on mun serveri. Kyllä sun pitäisi silloin tietää. Niin mutta joo, nyt aloitettiin Custom Map Diversity 3. Mä oon mielestäni pelannut joskus ykkösen ja kakkosen. En ole ihan varma, mutta älä sä mene kuolemaan siihen. Niin. Mä en menetä, kun puol HP. I'm invincible! Ai. Okei, sua vissi saa hengillä. Ei, mut siis regeneraa HP nopeammin, kun sä teet muuta magia. Joo, eli Diversity 3. Tässä oli homma nimenomaan semmonen, että tässä piti alkaa rakentaa semmoista monumenttia. Tai ei, miten tää on tehty? Ja tässä on semmonen jehku, että tää on nyt paljon avoimempi kuin ne aikaisemmat, mitä on ollut. Niin, mä en tiedä, mitä pitää tehdä. Sen mä tiedän, että täällä oli jotain armoreja vastaavaa. Haluatte kirve? No. Fishy no voi vai. Ei, sulla on keippi. Se on siisti keippi. Kyllä. Mitä täällä kirjassa lukee? Mä otan tuon notebookin mukaan, jos mä pitää jäädä muistiinpanoa, mä laittaa siihen ne. Siisti paita. A fishing rodi sieltä ja otan nyt kaikki nääkin mukaan. Voi syyttää faded blue jeans, mitä tahansa. Mine. Ah, mulla on vaan blue jeans. Sitten on hieno kuvunpaita. Faded. Onko siellä jotain muuta vielä? Rainbow. Mä vastaan kyllä bootsit. Olin just ottaa sitä. No, mä otan nuo sneakerit sitten. No joo. Siis niinku, kattokaa miten tyylikkäältä mun hahmo näyttää nuot. No nyt on kyllä semmonen crime against fashion, että huh. Mulla on sentään fashionable. No ei oo kyllä oikeesti mitä hiivottia. Hyvä Superman teipaita. Ja mulla on Darth Vader paita jo. Joo. No ei mennä näin. Eli... Ei mitä täällä? Se lähtee ratkaisemaan sitä monumenttihommaa. Chest is locked! Ja osa olla pari lukittua chestiä. Huomasin semmosia tuon. Mitäs tuolla? Ahaa, täällä on aarteita. Herkkuja. Mäkin haluan herkkuja. Porkkana. Ha! Here comes the biscuit! Ei! Tässä pitää tehdä mun ja Teron yksi inside läpi. Tänne näin! Äärimmäisen typerä. Mitäs meillä täällä on? Täällä on laituri. Vitsi, tää vesi näyttää hyvältä näillä shadereilla. Ei mulla muuta. No totta. Mä itekin vähän shaderit huvikseen tähän käyttöön. Ja täytyy sanoa, että tää tuo tunnelmaa kyllä tänne näin. Jos me kalastellaan tässä, saako sieltä jotain kivoa? Onks kalastus edelleen sama kuin ennen? Me tultiin tämmöstä tehtävää tekemään ja sitten me päädyttiin kalastamaan. Joo. Tää on tosi hyvä. Ei vaan No mä saan kalan sieltä. Yes. Se on hienoa. Riittää mulla. Mä haluan kalan. Mennäs tänne meni tää polku johtaa meitä. Mäkin haluan kalan. Hetkinen. Kuplii. Mä en osaa enää kalastaa tässä pelissä. Sitten miten tuo aurinko näkyy tuolta. Vähän, että tää on, mulla on niinku äärimmäisen kirkkaat valot tässä niinku näytön molemmin puoli about. Ei, mullakin. Näkyvyys on silleen, että tää on vähän pimeä. Joo. Vähän meinaa olla himmeät kyllä. Niin. No, onko mulla brightness ei mikä? Options, video settings. No se on täysillä. Mullakin on. Paljonkohan se, jos se olisi pienimmillään? Älä kokea. No ei se paljon eroa ole, mutta jos se olisi mun FPS-tankasia. Anteeksi, juon kahvia. Okei, mun FPS vaan tankassa tunnistin, kun mentiin tänne suuntaan. No niin, mulla on vielä... Pitikin koskaan asetuksia. Mulla on vielä 75 FPS, se on ihan riittävästi. Important, F3A fixes frame rate issues. No, F3A. No niin tekeekin, eli se on vaan jotain chunkloading ongelmia. Jummi, mäkin sain 10 FPS lisää. No joo, mutta tässä tuleekin sitten prossukehiin, kun... Mulla muuten pyörii paremmin, mutta sitten kun asioita tapahtuu, niin... Käytin mun taas tähän tuon F3A. Ehkä. Musta tuntuu, että siitä tulee teema tässä jossain vaiheessa. Joo. Se voi olla. Mikähän mun rendelmissä se oli? Ei se oli 10. Mun 12. Mikä muuten selittää se sun isomman frame rateis. Mulla oli 12 äsken. Joo. Mun vaihan se 10, kun oli vähän ongelmia. Ja mitäs meillä täällä on? I do rebel.
Wow, mä en tajunnutkaan, että lasissa on oikeasti reflectionit. Oh. Luulin, että toi oli vettä tossa pöydän keskellä. Eikö se jäätä? Ei, se on lasia. Se on lasia. Tästä näkyy toi... Mitä meillä täällä on? What? Mi? Aha. YouTube. Joo. Mitäs täällä on? Don't mind me. Mikä? Tää on paljon kaikkea siistiä. Tää on huono YouTube. Täällä ei oo mun YouTube-kanava. Ei vitsi, onks toi... Oh. Eiks tää oo GameCube? En mä tiedä. Mä oon koskaan ollut mitään vanhoja konsoleja. Mikä? Kyllä, se on pelikuutio. Niin, GameCube. Also, tuolla on N. Company Cube. Company Cube! Joo, totta. Tää on hyvä peli. Joo. Jatketaan varmaan tonne ylös. Siellä on vissiin jotain. Oi vitsi, nyt on kyllä sellainen postimerkki. Oh. Täällä on varasto. Tää on siistin näköinen. Miten tää on tehty? Varasto, hei mäkin. Samalla tavalla kuin tuo toinenkin. Item frame ja siihen kuva. Tai toi... Ja mä sitä tarkoittanut vaan sitä blokkia siinä vieressä. Wow, mitä se... Kääntyy, näin, tässä on item frameit laitettuna, niillä tehty noin. Joo, siis kyllä mä tämän tiesin, juu. Sitten kääntää. Vähän siisti, pikku lammas milloinkin. Okei, niin isompi talo, kun mä ajattelin. Meillä on pieni ongelma, Jopi. Mä pystyisin kiertelemään tätä taloa varmaan tunnin ajan, kun täällä on kaikkea, mitä mä en tiennyt, että on mahdollista tehdä, no. Kuten tämä. No siis, joo. Miten? Mä jäsin kirvenkin sen aikaisemmin. Näin. Siis, toihan on vaan laitettu tuolle armor standille muistaakseni toi ase, ja sitten se on käännetty. That's cool, I like it. Mä tiedän jotain. Okei, okay, mitäs meillä täällä on? Okay. Hei, mitä nää on? Me meni nyt kun tää homma ihan kokonaan ohi, kun me oltiin silleen, huu, mitä täällä on? Huu, mitä täällä on? Mitä tää on? Eteenpäin. Mikä tää on? Onks tää joku mikä? Uusi? Mikä blokki toi on? Mä muistin, mistä mä näin. Siis noi valopiikit. Niin. No, Entity-tiestä. Siellä on niitä endin valoja. Se on tollasia nykyisin. Onhan ollut pitkä aika. Sä nyt unohdat sen, että mä en tuli... peli. No niin, mä en oo pelannut tätä peliä sen jälkeen. No, sä tiedät, milloin Elytra tuli. Mä oon tainnut kysyä tää ennenkin, että mikä on Elytra? Ne siivet on Volita. Joo, en mä oo koskaan edes nähnyt niitä tässä pelissä. Mitä? Mä en ole pelannut tätä sen jälkeen, kun jotain tuolla sirpeessä tulee. Oh. Niin sä olit sinä, joka ei pelannutkaan koskaan tätä peliä enempää. Niin. Mä en tykännyt... Täällä on vielä joku portaakko ylöspäin, mennä tänne. Mulla kirjaimesti vaan hävisi motivaatio ihan kokonaan tähän peliin yhdessä vaiheessa. Ja sit mä totesin, että on parempi vaan pitää taukoa, ja nyt mä oon löytänyt vähän motivaatio takas. Nyt on parempi taas... Se on ihan hyvä. Täällä on joku työhuone, täällä on taas tietokone. Jos se näkyy Diversity 2 kuva. Oliko se aikaisemmin sitten se ykkönen? Wait. Kenenkaan mä oon pelannut jotain Diversity? Olisiko ollut mun kanssa? Se voi olla sun kanssa. Mä pelätin Glyffin kanssa 300. En muista. Mä suoritan hyvin pikaisen googletuksen. Mulla on tätä löytyy kirja. Don't mind me. Okei. Okay. Tämä on kirja, finished, giant priest door, TV remote, fine art, cold sword display, console nostalgia, books. Me pelattiin access. Se Diversity englanniksi. Aivan. Sen takia mä en löytänyt sitä, kun mä hain sitä Batroom toissa päivänä. Hint for oblivious, telescope, pointless lever. Bookshelf access on niinku merkattu, että sitä ei ole tehty. What? Ja täällä on joku apua. Täältä pääsee tämmönen reitti. Hehe. Niin kirjahyllylle ei vissi ole niinku access-juttua tehty. En tiedä, mitä tää tarkoittaa. Sä mä tiedät, että mä en näe mitä. Itse mä näen yllättävän hyvin. Tää kuda toimii täällä sisätilassa yllättävän mukavasti. Ihme, kyllä täällä ei tullut kudan perinteisiä glitsejä vielä, missä valo vaan ilmestyy blokkien reunoihin. Niin no joo, Bookshelf Access, en tiedä mihin se viittasi. Saanko minä nähdä sen lapun? Siinä on kirjainen. Finished Giant Spruce Door, TV Remote,
Unart, Golden Sword Display. Täällä on se kirjasto, niin jos me katsotaan niin kuin sieltä jotain, löydetään joku jännä juttu. Bathroom Reflection, Infra Oblivious. Nämä on kaikki vaan ihan pointless juttuja. Toi Bookshelf Access olisi vaan varmasti joku joko referenssi, tai sitten se on vaan ihan kirjaimesti trolli. Tai sitten se on salaovi. Mä en usko sua. Mä en myöskään jaksa kiivetä näitä rappuja. Usko tai älä, tule tänne. Au. Oh, no. Äsken. Täällä oli tota vipu piilossa. No täällä ei näe yhtään mitään. Oh, niin. Mikä sä oot? Tää on näitä Woodland Mansonin tyyppejä. Tää toitti paperi. Vahingossa otin se. Musta tuntuu, että me löydettiin nyt se... Kinda guessing. Reminder, the code is the name of the creator of diversity. Olis pitänyt jättää se sivu auki. Okei. Okay. Code is the name of creator of diversity. Mikä? Oh. Tästä on. No tehnyt sen noin. That's cool. Okei. Okay. Requirement. No, kyllä mä oikein, että on vissiin toi, mutta siis mikäs tää nyt on? Death to cheaters! Eli I'm guessing that this... Mitä? Mä säikähin. Niin säikähin minäkin, mutta kun on nappeja, niin niitä painet. Tää on aivan liian high-tech mulle, en mä voi pelaa tämmöstä. Tälkeen joku nappi. Code. Paper animal Thomas injured code. Mikä se oli se tyypin nimi? Q-Magnet. Pitäis olla kirjoitettuna. Lead map designer programmer. Q-Magnet. No niin, niinku... se onkin totta. Okei. The cake is a lie. Nom. 101? Mikä 101? XP. No. Haha! Wow, me selvittiin ekasta putslesta, mikä oli suoraan kerrottu meillä. Miksi pitää olla pimpi? Mä en näe yhtään mitään! Seuraa valolla. Go into the light! Mitäs täältä löytyy? Siis yhtään mitään. Mä näen vaan kirkkaita valkoisia palikoita mun edes. Kun on valo, ja sit on kirjaimessa mustaa. Tää ei oo nyt yhtään hyvää. Tää mun shader-valinta olisi ihan oikea tähän. I mean... Mä näkisin, siis jos mä katson tuohon toiselle näytölle, mitä ei häikäse pari valoa, niin mä näen jopa asioita. Tuut sä tänne päin? Mä en itse asiassa tiedä, missä on tänne päin. Missä hävisit äsken? Jatkan eteenpäin. Mä luulin, että sä jäät tuonne taaksepäin. Mä näin siellä vaan random nameitäkin, mutta se olikin toi... Niin, miten se sun shader-valinta se olikaan? Oliko se hyvä? On joo. Mä vaan missasin suut jostain syystä. No tää on nyt hyvin... Tää ei oo hyvä. Tää laava miten aiheuttaa niin? Sen, että on hyvin hyvin pimeiltä tässä, missä mä kävelen, koska on hyvin hyvin kirkasta muualla. Tää on tää paikka, minne pitää vissiin sitten tehdä tää koko touhu. Joo. Nyt kuuluu kyllä sen verran pelottavia ääni. Vedän vivusta jo. Okei. Okay. Mobiiliveikkaus, että... Mitä? Kohta menee henki. Mites se meni ikä? Voi änkeröin. Mulla on villi fiilis, että jos me mennään tuolle kohdalle, niin se on portaali. Mitä tapahtuu? No, nyt kyllä läpi meni. En voi liikkuu. Katto tullo vastaan! Apu! Mis me nyt ollaan? Nyt on ainakin pimeet! Noniin. Hei, toi näyttää hyvältä! Oletko tosta nyt sitten selvää? Anteeksi! Toistaisitteko? Stranger? Stranger! Strangeri! You are a long way from home! Joo, vähän kaukana. Onneksi on kahve. I feel connection with you. No hyvä, saaks toi... Noniin.
Wait, no, ei, kyllä siellä on yksi kirja, mikä ei koskaan muutu. Gee! Yeah. Goo Magnet! Sitten tulee se... Ah. The monument must be completed. Okei. Okay. Mun ettei häiritsemään, että mitä sieltä yhdestä rakennuksesta sieltä ylhäältä kaukaa olisi löytynyt. Mä kyllä veikkaan, me päästään takaisin. Joo. Mä haluaisin käydä tutkia, kun tää on... Jos tää on nyt selvästi vaan joku tämmönen... Oh, me voidaan tämä tehdä näin nyt! Te... No hissaa! Aa, mun silmät! Ai! Tästä tää mappi siis vasta lähti. Flashbang! Kyllä, mulla on valkoinen villa. Oota hetki, mä en näe mitään. Onks mä kertonut sulle, että kudan shaderit, jos on jotain, mikä on kirkasta, se on tosi kirkasta. Ei auta asiat, mun näytön kirkkaus on säädetty 100%. Tää näyttää tosi hyvältä tällä shaderpäkinä, mikä mulla on käytöllä. Tää näyttää aivan uskomattoman hyvä tälläkin, mikä mulla on. Mä pääsin vähän tohon, mikä sulla on. Sulla oli toi Kuda 6.1. Joo. No siis tää on, no on tää ihan ok näköinen, mutta voin sanoa, että kyllä toi, mikä mulla aikaisemmin oli, niin on paljon paljon parempi. No sun pitää heittää se mulle, niin mä sitten testaan sitä seuraava kerralla. Kaikki, mikä on kirkasta, niin se ei ole sokaisevan kirkasta. Ja näkyykö sulla tässä, kun tuolla on lasia, värittyä lasia, kun se valo tulee lasista, niin tässä on erivärinen tää homma. No ei, ei näy, koska legaise. Ja. Se on vähän vanha se Kuda. Mut joo, lähdetäänkö eteenpäin vai taaksepäin itse asiassa? Mitäs täällä suunnellaan? Meillä on vaihtoehto, että mennään tuonne. Tuonne chesti. Tämä on vissiin vaan opas siihen, että me pitää laittaa... Onks sun kultakalo keskittymiskyky? Sä oot nyt juossut edes takaisin, että mennään tuonne. Eikö mennä tuonne? Mennään tänne. Täällä on chesti. Mä luulen, että tähän chestiin pitää laittaa tää villa. Jee, siinä onkin insert item. Please stand back. Kohti jytee. Oho! Mitäs... Klonk? Mitäs toi tehdään? Ei nyt se savu oikeesti pelottaa. Advancement. Press L to vie, reverse to 3 advancement. Parkko. No terve, pimeen parkkouria. Hei, yrittikö nyt päättää, että mikä on tilanne? Mä otan villan takaisin. Oh, mä menin se villan alle. Mitä? Mitä? Mikä juttu? Ei saa, kato, menee tonne, apua, mä oon jumis. Kiitos. Noin, ole hyvä. Musta tuntuu, että tästä on hyvä pistää tää eka osa pakettiin. Valan mainosti suoritettiin ensimmäinen advancement, joka oikeastaan aloitti vasta tämän homman. Ja lisää tätä tulee seuraavalla kerralla. Hyvä! Muussa siis hyvin paljon lisää sekoilua ja kaikkea muuta jännää. Joten eka siinä, toivottavasti tykkäsit videosta, kiitos kun sitten videon. Jos katsotte mun kanavalta, niin käykää katsotaan Jutsin kanavaa, linkki löytyy jostain. Ja sitten päinvastoin. Yes. Kyllä. Ja se on tällä kästinen. Hei hei! Moi moi!